Komeista huomenta teille kaikille kanavan katsojille. Olemme täällä oikein kauniin järven rannalla löytäneet perin mielenkiintoisen kohteen, joka vaikuttaisi kenties pesutilalta tai varastolta tai saunarakennukselta tai isomman porukan kohtaamispaikalta. Ja tässä on meillä oikein pääovi, josta mennä sisään. Ja näyttäisi hän taas siltä, että se ei ole millään lailla lukittu. Näinhän se on. Ei kun sisäänpää sulla nuo varustukset. Mitä sinä sanoit minun varustuksistani? Tällä kertaa olen varustautunut oikein kunnolla. Tervetuloa myytinmurtajiin. Ei vaan edelleen Urban Explorationiin. Iiro on vaan aivan oma itsensä. Ja minulla on koko vartalo kondoomi valkoinen sultaani päälläni. Nimittäin olemme aikaisemmin käyneet tässä paikassa taas kerran. Ja minä tiedän, että siellä on äärimmäistä hometta. Joten syytä suojautua kunnolla. Paitsi eihän nyt Iiron tietenkään tarvitse. Koska hän on immuuni paskalle ja homeelle. Totta kai. Joten käydään sisään. Täällä vielä näkee selvästi hyvin. Ilmoitustaulu on revitty riekaleeksi. Tänne on kyllä jotain merkintöjä vielä laiteltu, piirelty ja kirjoiteltu. Kato, Jani on käynyt täällä ja Riku on ollut siellä ja... On se Anttikin siellä. Missä on Antti? Tuossa. Siinähän Antti. No Antti on homo. Aha, Antti imee kaninkivestä. Sepäs mielenkiintoista. Satan is dead! Jätetään se roikkumaan siihen. Täällä ollaan siis jaoteltu saunat. Yksi A, yksi B ja olisikohan siellä vielä jossain se C. Mutta käydään nyt ensin tässä ensimmäisessä, ykkös A:ssa. Joku on mennyt tässä ovesta niin täysillä sisään, että ovi on mennyt tänne pesutilaan. Pesutiloihin on ovi lentänyt, kun on tultu kiireessä kylpimään. Ja toinen ovi samoin tein. Ainakin seinärakenteet on tässä vielä ihan toistaiseksi hyvässä kunnossa. Ilmastoinnista en ole ehkä niin varma. Aika valakostahan tuolla tuppaa näkymään. Hiivatti, minulla tuntuu jo nytten tässä, kun vaikka minulla on tämä hengityssuoja. Vuotaako tämä jostain? Ei voi olla näin paha. Ei mitään tunnetta. Ei mitään tunnetta. Hiivatti, vielä on siinä harja. What is this? Jonkinlainen varauslista, pesutuvan varauslista. Ei ole yhden yhtä nimeä laitettu. Meillä saa olla se, vaikka tää on ikkuna, niin on raikasta. Joo, avaa meille ikkuna, niin saamme hengittää. Hienon näköistä, kun tuo aurinko sieltä helmeilee tämän pesutuvan seinille. Siellä olisi uimarantakin tuossa aivan vieressä. Täällä on sauna. Sauna. On nyhdetty kaikki hanat ja letkut irti. Aha, tätäpä en viime kerralla nähnytkään. Onko tuo hometta vai onko se vaan puitten oksien? Ne on jotenkin kummallisesti muuttuneet valkoisiksi. Ja toivottavasti tuo on jotain kaakelia eikä sitä mitä minä luulen. Se nimittäin näyttää ihan lumelta, mutta sitä se ei ole. Kivetkin on kaikki viety. Hyvin, hyvin valkoiset saunan lauteet täällä. En halua saunoa täällä. Oho, nyt on epilepsia valot päällä. Siinä on arvatenkin ollut peili. Sekin on viety. Kaikki on viety. Päädyimme siis takaisin jälleen käytävään. Ja siirrymme sitten ilmeisesti kuivaustilaan, jossa kaikuu. Ja täältä löytyy sitten Iirolle hyvä kuntoutusväline, jossa voi vahvistaa käsivarsia ja lihaksia. Mihinkä tämä johtaa? Silkkaa paskaa. Tää on nimittäin nyt niitä paikkoja, missä sitä paskaa asbestia saattaa mahdollisesti olla. Eihän tämä vie minnekään. Tämähän muistuttaa ihan meidän kellarin kuivaustilaa kyllä. Jotain komponentteja on siinä. Ja sitten noita suihkun hanojen
pidikkeet. Saakeli, kun siis kurkku on ennestään kippeä, niin nyt tuntuu, että täällä se vaan pahenee. Koitetaan suoriutua tästä nopeasti. Mitä siellä lukee? Kuivaushuoneen käyttöohjeet. Auton peittojen kuivaus ja säilytys on täällä kielletty. Iiro on taas hävinnyt ja jätti minut tänne yksin palloilemaan. Täällä on vielä sentään vähän näitä kuivausnaruja roikkumassa. Entä mitä tämän oven takana on? Tämä on varmaan se yksi C-sauna. Peivit ja... Täällä on tosiaan huono ilma. Auringonkajo, loista, näytä minulle tie pois täältä. Täällä on tapeltu ja riehuttu selvästi. On revitty hanat seinistä. Ei saamari ja toinen tämmönen paha. Paha sauna. Täällä on lautteetti hyppäytetty irti ja ilmaa. En mene sinne enempää. Ja siinähän taas on se hämmäinen. Vitja, tähän toistaa itseänsä. Taas ollaan tämmössä samassa tilassa. No niin, täällä on mitä hittoa. Kankaan palasia riekaleita koko käytävän mitallinen täynnä. Täällä on. Mitä helekattia? Siis se on tämä minun repuhihnat, mitkä heiluu minun takana ja luulen, että siellä joku liikkuu. Täällä meillä on Pekomatic. Pekomatic. Pesukone. Lasi on siitä rikottu. Kunnon tämmönen kovaan käyttöön tarkoitettu pesukone. Jossa on tietenkin mattojen pesu kielletty. Terveisin isännöitsijä ilman jiitä. Täällä on reunassa tämmöset vallihaudat, että veden saa sitten lötrettyä tuonne likakaivoon. Mikäs Omocolor ekotäyttö pussi? Pesuainetta on käytöstä. Homoainetta. Seinät ei kyllä pitele enää maalikerrosta. Ja sitten jatkamme hyvin tällaisella nahkaisella ja repaleisella tiellä kohti tuota käytävän päätyä, mutta käydäänpä vielä toisessa samanlaisessa pesuhuoneessa, jossa sitten ei ole näitä pyyhkeitä tuolla patterilla. Näyttäisi, että niissä on ruoste imeytynyt tuosta patterista. I feel sick. This is insane shit place. Potikka siinä. Nostetaan vähän tasoja 16 ampeeriin ja sama tehdään myös täällä ja sitten tuosta. Ui. Eipä sitä. Saunat päälle kaikki, niin päästäänkö löpemmään. Hei, täällähän näyttää hienolta. On oikein pistetty koreaksi katto. Tämmöisiä hienoja paperi. Suikaleita roikkuu siellä täällä. Toinen puoli näyttää samalta. Toinen puoli näyttää täysin samanlaiselta. Ja täällä on joku lonkero. Pirkka. Pirkkalonkeroa. Mikäs ansalanka se täällä kulkee? Sitten minä roikun pää ylös alasit tuossa katossa saunan kiukkaan yläpuolella. Help! Panterimix. Kaikki pussi. Ikkuna on rikottu. Sentään tästä käy semmonen kiva ilmavirta tänne. Helpottaa vähän hengittämistä. Posliinia paskaksi. Pistetty ihan kunnolla päreeksi. Tiili. Seinät. Ja sieltä se Iiro taas ilmestyy. Jonkin sortin päivystäjän huoneesta ilmeisesti. Mikäs täällä on ihan tuhottomat määrät tätä kangasta. Mikä on tämä tuhon käsky ollut, että pitää nyt silputa kaikki kankaat ja todistusaineisto tämmöiseksi pieneksi silpuksi? Ainoastaan yksi ainut kangas, kassi tai reppu on tänne jäänyt.
Mistähän nää oikein otettu? Onko nää jotain kenkiä vai laukkuja vai mitä varten on tämä kaikki hävityksen kauhistus tehty, mihinkä minä oikein astuin? Ehkä siinä on käynyt sillä tavalla, että tämän paikan kylpijöiden iho on revitty irti ja laitettu tuonne saunaan kuivamaan tällaisiksi sileiksi suikaleiksi. Voi voi, nyt kun sitä taas tuntee olevansa niin yksi, eipäs olekaan, siellähän se Iiro on. Syytä vähän varoa, kun on koko pitäjä täynnä tätä sirpaletta. The Last of Us tosiaan. Vessapaperia. Jos pyyhit perseesi, niin siihen kasvaa voi. Valpaisin. Mitä? Kuuliko mi oikein? Ehkä minä kuulin harjoja. Sinne ei saa pienet lapset työntää sormia ja minä olin jo laittamassa. Siitä taas puristetaan pyyhkeitä läpi ja sitten ne kasautuu tuonne hyvin tämmöiseen humeiseen kuuruun. Vitja, tää on niin tämmönen panttivanki tai joku salva peliluola paikka, että täällä ei kyllä kovin pitkään ainakaan pimmeellä viihtys. Hui saamari, kun on pimmet. Vitja. Siinä on joku. Onkohan tuo ihan metallinen? Onpa hyvinkin metallinen kaappi. Aha, sieltä taas tullaan. Kävin vessassa. Kävit vessassa? Joo. Täällä päämyn kussa. Aha, sinä kävit kusella täällä. Onhan tuolla vielä vessaharja ja lisse on vessapaperia ja paska on ruiskunut peiliin asti. Tämmönen vanhankantainen vetosysteemi. Tämmönen ratkaisu keksitty tähän. Sitä on turha enää. Säiliö siellä yläpuolella. Niin se on tossa tuo säiliö, mistä sitten. Ei mitä tähän puu. Miten se on kussu lattialle? Mie käveli siu kusseen. Mie en ollut tää ovi männöä kiinni. Pimmessä koin. Ja siinä kävit vielä naisten vessassa kusemassa lattille. Hieno homma, Iiro. Siinä oli tämmönen parempi, kun tuo miesten vessa oli vähän tämmönen. Miesten vessa on siis vielä pahemmassa kunnossa. Sen lisäksi, että miesten vessasta on tottakai aina vessapaperi loppu, mutta myös lavuaari on hävinnyt mystisesti jonnekin. Ja tottakai pönttö on jäänyt vetämättä ja siellä on kuivaa kakkaa. Se pääs näyttää vähän teljetimmältä metallinen ovi. Siinä on ollut lukkokin joskus. Täällä on ainakin semmoinen hapantuneen kaappi. Täällä lakkaa pikkuhiljaa kirkastumaan, näkö jo vähän paremmin. Äsken oli vielä tosi pimmet. Ovi menee itsestään kiinni. Ai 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 ai, huono ilma tullut pihalle. Täällä on se hapantunut kaappi. Täällä on kunnon tämmönen lämmityskeskus. Lämmityshuone. Oikein korkea uuninluukku on siinä. Eikö sitä saa auki? Mennään vaan nää suojahanskat ihan pilalla. Tosin minä nyt näitä kyllä tämän jälkeen ehkä aikonut käyttääkään. Täällä meillä on oikein steampunkkia. Hyvin tämmöinen venttiilipainoitteinen putkisto. Varmaan veden virtausta tai höyryjen päästelyä tämä laitos täällä mittailut. Kato, siihen on kädenjäljet jäänyt tuohon. Pääsikö tästä ovesta pois? Ei pääs. Ei. Se on lukossa. Sieltä lähtee vaan hirmuisesti johto. Kevin johto, keltavihreä. Suojamaata. Tämähän olisi vielä oikein hieno tämmönen, kenties armeijan tyylinen, peltinen vaatekaappi. Siellä varmaan pelkkää tyhjyyttä, emptinessiä, joku pussi näyttäisi pyyhe ehkä olevan tuossa. Ja onpa sitten joltakin raukalta kenkä jäänyt siihen vielä. On voinut olla melko railakkaat saunaillat täällä joskus aikoina. Hetkinen! Tämä taas näyttää hyvin erehdyttävästi
lumelta. Tämä valkoinen aine täällä seinän sisäpinnoilla. Elää koske siihen! Nyt Iiro muuttuu lumimieheksi tai lumipalloksi. Juuri tämän takia minun piti suojautua kunnolla. En nimittäin haluaisi hengittää tätä paskaa, jota tihkuu tämän tiiliseinän joka ikisestä raosta. Ja onneksi ovi aukeaa meille siitä. Tästä sitä on varmaan sitten juostu tonne rantaan. Siellä pitäisi olla jonkinlainen laavu tai kota tai minkä lie sortin katos. Voitaisiin vielä käydä vilkaisemassa, mitähän tämän talon takaa löytyy. Jos minä nyt oikein näin, niin täällä talon nurkalla piti olla vielä yksi avonainen ovi ja kas, siinähän se on. Tämähän on melkoinen varasto. Siitähän johtaa tikkaa tuonne ylös. Ja sitten täällä on joku hirmuisen jykevä rautaovi. Kurkistetaan sinne ja siellä on vaan onneksi hirmunella ja villaa. Mehupönttöjä. Mitäs nää on juonut täällä? Mehukas sokeroitu sekka mehu. Sarjoisten! Tämä näyttää ihan siltä, kun sinne olisi teljetty jotain. Eipä sitä varmaan pääse kuin sinne toiselle puolelle tonne sisälle. Jaha, Iiro se ilmestyi tänne taas. Siinä olisi meillä tie korkeuksiin. Näköjään tikapuilla pääsis, mutta rappusetkin olisi jo ennestään. Siellä vaihoit takkia. Alakoko täällä biohazardous käydä sinun vaatteillesi, kun et ole niin hyvin suojautunut? Minun pitää pukeutua pompousta. Sinä olet Leon S. Kennedy selvästikin. Tästä voi tulla tikkuja kämmeniin sekä perseeseen, jos sattuu tippumaan. Sinne jatkuu pitkä käytävä tunne. Siinä on reikä. Reikä seinässä taas. Jossa on toinen reikä. Mikäs sillä? Täällä on kuule tämmönen hirmunen säiliö. Okay. Vesisäiliö. Mitäs valumaa meillä täällä on? Onko tämä verta vai kusta vai hikeä? Tämähän on punaista ainetta. Seuratkaamme persettä. Vitti kun on niin ahas paikka. Mitä? Räjähtävää ainetta. Räjähtävää ainetta. Jotain räjähdysainetta vaarallista ollut tuommoisessa. Mitä siinä on ollut? Onko näistä jotain kivärin patruunoita? Vai mitä teille säilytelty? Toisella puolella ei lue mitään. Semmonen laatikko. Syvemmällä varmaan mitään sen järkevämpää on kyllä. Jatkuu vaan tämä laudutus tonne perille asti. Apua! Iiro jättää minut tänne räjähtämään tämän laatikon kanssa ja sieltä tulee vielä joku homepaska hirviö perään. Perseeseen tuolta tynnyristä kuollaan kohta kaiken maailman menninkäiset. Mene siihen Iiro sinne alas jo valmiiksi, niin mie hyppän ja otan koppi. No niin, sittenpä jatkammekin takaisin sinne toiselle takaovelle. Ja siinä meillä oikein hienon pronssiseksi ruostunut ovijarru numero 14. On siinä vähän öljyä pinnassa, on säilynyt sen ansiosta vielä ihan kelpoisessa kunnossa, mutta eipä en tuo hirveästi ovea hidasta, se paukahtaa kiinni ja me jäämme sitten tänne. On vähän katosta revitty noita... Apua! Nyt se iskee! On aika lähteä täältä. Iiro! Help me! Odota, minä tulen pois! Let's go the outside. Voi ei, minä tiedän. Tässä on tietysti vähän meillä ilmarakoa. Ennen seuraavaa kohdetta voisimme oikeastaan mennä tästä ihan suoraan sinne. Mikä ainakin ulkoapäin näyttää vielä pahemmalta kuin tämä. Eikö tälle kärsimykselle tule koskaan loppua? Luultavasti Iirokin joutuu jo laittamaan suojavarusteet päällensä. Iiro, minä tulen pois. Ei.